mun ekat treffit mun tulevan aviomiehen kanssa, jos se semmonen olisi, niin olisi vähän niinku siinä leffassa You've Got Mail. No mormonit emme. No hei, okei, se mitään, mun toisiksi suosikkileffa olisi toi Todistaja. Ja se olisi Harrison Ford. No niin, lapset on sitten pitäneet bileet. Jesse ja Janina, niin on kuitenkin vasta 12 ja... Me nähdään edellisen illan tapahtumat bileet. Ulko-ovi on tuossa suunnassa. Herran Jumala! Teidän tyttärellä on todella hyvä tissi! Suostuit lähtemään tänne tapaamaan mun vanhempia. Joo. Mutta, please, älä puhu niistä elokuvista. Joo! Hei, tää on Meet the Parents! Teillä on aikamoisen pirskeet täällä. Saatana paska, sä oot tokannut! Täytyy sen verran sanoa, että teidän tyttärellä on erittäin kissa. Se vakuumin miestä tää. No nyt täältä tuli tämmönen entistä vanhempia. Pin kanssa käveli ja sä oot hänenkin kanssaan siis. Joo, mut sen sit saa kun kasvaa kotona eikä käy päiväkerhoissa ollenkaan. Nino! Mä meen oksentaan nyt. Nino! Timotea! Että meidän parisuhde on nyt ajautunut pikkasen kriisiin. Musta tuntuu, että sä oletko joku pianoismalli, joka lentää mun ylitse. Mä olen kuolemantähti, joka kohta räjähtää. Pitää uskoa isää. Elokuvat ei aiheuta muuta kuin pahaa. Sitten jos mä oikein haluan, mä menen ihan omalle planeetalle ja kasvatan sitten ruusun. Mä en ymmärrä mitä se on. Joo, kiitos. Joo, tosi kiva. Me kylläkin täytyy tässä kuvaussihteeri sen verran sanoa, että mormonithan ei millään, no amishit, jotka on siis tätä, että ei televisiota ja elokuvia. Kyllä sä pikkasen tässä käsiksessä mennyt harhaan. Vittu vuoden.